tehdä pientä jälkianalyysiä siitä, että mitä tässä viimeisen viikon aikana on tullut tehtyä. Eli mulle selvisi noin 2,5 vuotta sitten, kun mä tutkin taloutta ja siihen liittyviä asioita, sijoittamiseen liittyviä asioita, että tämä oikeustiede, joka tulee aika lähelle tätä talousjuttua, että mikä on yhtiö ja mikä on firma ja vaikka, että mikä on liikevaihto. Kun sanoo, että liikevaihdoksi kirjataan myyntituotot. No mitä on nämä myyntituotot? Ja näitä kun mä tutkin, niin tuli sitten esiin tällainen asia, että mun mielestä ei nämä nyt oikein kunnolla osaa esittää näitä, että nämä on vähän sekaisin. Ja sitten siitä tuli iso ongelma, että no miten mä sen niin kuin, mä voin olla, ihan ihmiset sallii sen, että mä oon erimielinen sijoitusasioista, mutta se, että kyseenalaistaa oikeustiedettä, niin on aika paksua. Ja tämä on mun mielestä hankala asetelma, koska sijoittaminen on se hyvä puoli, että sä voit siinä menettää rahaa, jäädä omilles tai tienata jotain. Sitten sä niitä niinku tavallaan punnitset, että jaha, otaks mä tämän riskin vai en. Mutta siinä on kuitenkin aina se mahdollisuus myöskin tienata. Nyt sulla on sitten semmoinen asetelma, että mitä tästä nyt seuraa, jos mä tuun esiin ja esitän kritiikkiä suomalaista esineoikeutta ja muuta oikeutta kohtaan, niin mitä sieltä olisi niin tiedossa, mitä sieltä voi tulla. Jos sijoittamisesta tulee plussaa, miinusta tai nollaa, niin yksi vaihtoehto on, että ensinnäkään ei sitten tapahdu mitään. Että teet ison työn, näet paljon vaivaa ja sitten siitä ei tule mitään. No sitten se toinen perusvaihtoehto, että tulee jotain, mutta se on vaan negatiivista. Se on pelkkää tappioa. Niin tämän asian kanssa kipuilu, niin tässä meni aika kauan aikaa. Kun mä yritin saada tätä kritiikkiä aikaiseksi jo 2 vuotta sitten. Oli tietty merkkipäivä ja mä halusin, että siihen mä haluaisin niin kuin jotain laittaa paperille tai jossain muodossa, esittää sen oman asian. Ja siitä sitten alkaa niin kuin uusi vaihe, jossa sitten niin kuin on semmoista kipuilua, että mitenköhän mä nyt tämän voisin ratkaista. Ja tulee erilaisia ideoita, sitten sä mietit, että no mitä tästä seuraa, no ei kyllä yhtään mitään positiivista edelleenkään. Ja sitten yrittää löytää sellaista positiivista ratkaisua, että siitä nyt sitten niin kuin jotain niin tulisi hyvää itsellekin. Et sitä on vähän varovainen, että jos sä oot kerran kokeillut kuumaa levyä ja paat sormen out polttaa, niin sä et halua uudestaan laittaa. Niin kun tässä on se, mitä siitä on tulossa, niin on vaan sitä kipua. Niin mutta sit mä lähestyn sitä tavallaan tehtävän näkökulmasta. Ja Cicero kirjoittaa vuonna 1944 EKR De Officiis-kirjassa velvollisuuksista. Ja mun mielestä siinä on niin kuin hyvä pointti siitä, että mitä velvollisuudet on ja mitä siinä on niin kuin se ydin ja pihvi siinä asiassa. Ja mä lähden silleen, että jos yksinkertaistaa, niin että ensisijaisesti on kysymys tehtävästä, niin kuin office, sä meet niin kuin toimistolle tai joku konttorille, niin sä hoitamaan jotain hommaa, niin ensisijaisesti on kysymys tehtävästä. Ja sitten vasta se on niin kuin toissijaisesti sitten sun velvollisuus. Ja voisi lähteä myös niin, että sä et sitä, että miksi mun täytyy tämä tehdä, niin se ei perustu siihen, että se on sun velvollisuus, vaan se on sun tehtävä. Ja tehtävät täytyy tehdä. Ja näin päin, kun sen lähestyy, niin kuin Cicero mun mielestä lähestyy, niin se asiahan tulee paljon selvemmäksi. Ja sitten se, että tehtävän hoitaminen on niin kuin eri asia kuin hyödyllisyys tai ilonpito tai joku muu vastaava, vaan tehtävähän nimenomaan voi olla ikävä, mutta se vaan täytyy tehdä. Ja mä tuun tähän, että mä itse koin, että mies, joka selvittää jonkun asian ja sitten oli se nyt sitten väärässä tai oikeassa, niin se voi kokea, että tämä mun nyt on vaan tehtävä. Ja sitten se, että jos ei siitä niin kuin tule hyötyä eikä iloa, niin no sitten ei tuu, mutta tämä oli vaan tehtävä. Ja tämä näkökulma meiltä
tänä päivänä mun mielestä puuttuu, ja tämähän voi se Ciceron teokseen tutustua, joka löytyy myös niin kuin suomennettuna ja monelle muullekin kielelle latinasta käännettynä. Mutta se on tavallaan niin kuin, hauska, miten sä niin kuin, mä itse näen tämän ajan, että siinä menee se pari vuotta, niin se on niin kuin valmistautumista siihen tehtävään, että sä oot niin kuin valmis siihen. Ja se rankka valmistautuminen tavallaan niin kuin kasvattaa sua, ja sitten sä muutut, transformoidut niin kuin semmoiseksi, mihin sä oot niin kuin menossa. Ja sitten kun sä oot niin kuin valmis siihen tehtävään, niin itse asiassa sen tekeminen ei sitten ole kovin vaikeaa. Sitten sä vaan teet sen, kun sä oot siihen valmis. Ja sitten se on hirveän vaikeaa, jos et sä ole valmis siihen. Ja tämä on mun mielestä mielenkiintoinen näkökulma niin kuin kaikissa hyvissä tarinoissa, että siinä on semmoinen niin kuin transformaatiomuutos siitä, että niin kuin sijoitushepusta sitten joksikin ihan muuksi, mitä ei tietysti välttämättä tarvitse tapahtua. Sinullahan voi olla siinä niin kuin sä oot jo siinä omassa tehtävässäsi. Ja sitten se, että yhteisöllä on vaan helposti vähän vaikeuksia, että joku menee vaikka salkkareihin näyttelijäksi, niin hänellä on se leima sitten loppuelämänsä. Että vaikea niin kuin hahmottaa, että miten toi nyt hyppii, että pysyköön suutari lestissään. Mutta tämmöinen hyppy tässä nyt tuli tehtyä, ja niin kuin tuossa jo sanoin, niin ei sen takia, että olisi halunnut hyppiä, vaan että koki semmoiseksi sen tehtävän, että se on vaan tehtävä.